Kaisa Alanko, olen kotoisin Vaasasta ja pelaan passarin paikalla. Ja ensi vuonna pelaan Wiesbadenin joukkueessa Saksassa. No, on kyllä ihan hyvät fiilikset. Saatiin peliä parantumaan tuolla Unkarissa aika hyvinkin ja nyt päästään vielä reinaan pari päivää. Ja sit kyllä ihan hyvillä fiiliksillä. No ehkä just eniten se, että kehityttiin sitä joukkueena kuitenkin ja se eka peli oli just tosi paljon hakemista vielä ja sitten Unkari oli kova, mutta olisi ollut ihan voittavissa ja Tanska oli sitten jo vähän helpompi vastus. Että Annin ääni kyllä kuuluu niinku kauas, että on tosi mukava passarikaveri. Että no millainen pelaaja? No siis ei anna periksi ja menee vaikka päätä seinään ja ei tunne mitään. No ehkä vähän rauhallisempi kuin Anni. Että aika onnistumisen joukkueelle, että päästäisiin vielä niihin karsintoihin, että sitten se, jos me päästään, niin se tiedät, pitää niin kuin onnistua kaikkien pelaajien niin, että tosi kiva, että on katsonut noita mestariliigapelejä ja siellä ne tosi kiva pelata niitä vastaan, että vaikka voi tulla kovaa, mutta ei tietenkään hävitä, on lähdetä häviämään. No parkkeeraustaito. Se on suurin oppi. Mutta siis, no kovia pelejä tuli enemmän, että niissä oppi sitten niinku ehkä henkisellä puolellakin. No tietty täällä ollaan enemmän yhdessä. Se aika, mitä vietään, niin on paljon enempi, että reineistä vaan lähdetään pois omiin oloihin ja täällä kuitenkin ollaan aika paljon yhdessä. No tietty paikka jatkokarsintoihin tai sitten suoraan se ykköspaikka. Että ja sitten siinä pääsee jo vähän viettämään kesälomaa perheen kanssa kotiaan.